kevyet 20 astetta pakkasta, vihikset jäätyy, mutta mikäs tässä. Noniin, nyt on kahvimaitoa, suklaata, niin saatu päivä käyntiin. Sen verran mä ajattelin sanoa, että iso osa motivaatio tälle blogille on se, että mä pääsen tekemään videoita. Ja jotta te nyt saisitte näistä jotain selvää, niin mä luulen, että olisi asiallista hommata kunnon mikrofoni. Joten tilasin sellaisen. Käydään hakemassa. Nyt kelpaa. Noni, taas ollaan Meilahdessa. Mä tos matkalla tuumailin, että se ehkä se meidän ensimmäinen aloitus tuntui jotenkin kauhean negatiiviselta, se, että alkaa selittämään vaan niistä asioista, mihin tutkijoina hajoillaan. Et ehkä nyt sit pitää kuitenkin yrittää kuvaa vähän pirteemmin sitä, että mitä kaikkea tähän hommaan liittyy ja mitä me niistä kaikista eri asioista ajatellaan. Kysytään nyt vielä Aislan mielipidettä. Pitäisikö me ottaa vähän positiivisempi lähestymiskulma tähän? Niin, siis totta kai kaikki ihmiset hajoilee koko ajan, mutta tähän työhön lähtökohtaisesti en mä kyllä ihan kauheasti hajoile, koska mä myös, tai siis en myös, vaan mä lähtökohtaisesti oon täällä siksi, että mä haluan oppia asioita. Ja myös tähän liittyy niin paljon kaikkia, nyt Jaakko en ajaksi kuunnella, mitä mä sanon. Ei, mutta siis tähän niin kuin, tää tutkimushomma on niin niinku, mitä mä nyt sanoisin? Monimuotoista. Niin kuin monimuotoista, niin. Ja tavallaan siis se, että mitä me niinku silleen, kuulostaa nyt vähän maailman syleilevältä, mutta niinku tavallaan tutkimuksen tehtävä on niinku yrittää niinku nähdä, että mitä oikeasti tapahtuu asioissa ja niinku lisätä tietoa. Mm. Niin siihen liittyy niin paljon kaikkia semmoisia mielenkiintoisia juttuja, mistä me voin keskustella. Kyllä, että kyllä. Me voin keskustella niistä myös ja occasionally hajoilusta sitten kun siihen on ajat. No mennäänkö me nyt katsomaan, että meneekö sun jutut läpi? Joo, mennään. Ja tää. Sitten toinen. Submissions being processed. Mitkä siitä riittää? Noniin. Meneekö artikkelit läpi? En tiedä vielä. Jännää! No on, se on se jännää. Kyllä se on aina jännää, mutta se on kestää niin turkasen kauan. Se kestää tosi kauan. Mulla on yksi artikkeli, minkä mä laitoin kohta vuosi sitten ja edelleen odottelin siitä tuloksia. Niin. Ensimmäiset kommentit mä sain siitä puolen vuoden jälkeen. Sitten kun tulee uunituore tutkimus ulos, niin se oli, että niin, mutta kun tää on jo pari vuotta vanhaa oikeastaan. Niin, mutta se vaan kestää. Niin, se on lehdestä riippuvaa, mutta siinä voi kestää. Onhan se hajottavaa tuo. Välillä niin. Odottaa. Niin, tai että sä et voi tehdä sillä mitään. Mutta mitäs Jaakko, sun jutut on lehdissä nyt? Kerro. Niin, mulla on lehdessä nyt kuin yksi juttu. tai yksi ykkösjuttu. Sitten muutama, missä mä olen mukana, mutta pienemmällä panoksella. Yksi juttu meni tässä näin, missä mä olin tokana, niin meni läpi nyt vuoden alussa. Mutta sitä ennen edellinen julkaisu mullakin niin. Keväänä ehkä. Et aika moni semmoinen väli, että ei tässä nyt joka kuukausi tarvii juhlia. Et niin, sit on aina juhlat, kun julkaistaan asioita. Mutta koska kaikki olemme täällä oppimassa, mä sanoin, että mä oon tosi positiivinen. ei, mutta mä... mutta en mä tiedä, siis niin, mutta mä minun mielestä palaan. No mikä on ollut positiivisen asian viime aikoina, missä sä oot onnistunut sun työssä? Milloin sä oot viimeksi onnistunut sun työssä? No mä olin viime... viime vuonna. niin. Ei, mä olin, no esimerkiksi mä kävin keskustelun, jossa mä koin, että hei, että mä ymmärrän sen, mistä mä oon puhumassa. Se oli mun mielestä niin kuin onnistuminen. Että mä tiedän, että mä puhun jostakin menetelmästä ja mä assosioin asioita. Ja sitten mä sanoin, hei, mä tiesin, mistä mä puhun. No. Milloin sä oot saanut sun viimeisen onnistumisen kokemuksen? Mut kun onnistumisen kokemus ei ole julkaisu, vaikka se ei, ei, en mä tarkoitakaan niin, mutta se on ehkä niinku tavallaan se, missä... Milleen ainakin tässä vaiheessa jotenkin mittaa silleen, että nyt mä oon onnistunut ja saanut jonkun julkaisun. Että sit se on niin kuin joku työ on päätöksessä, niin siitä tulee semmoinen hyvä fiilis. Sitä ennen se on semmoista puurtamista ja vääntämistä.
Että ehkä nyt onnistumisen kokemukset on tullut siinä, kun on saanut jotkut analyysit ja muut tehtyä silleen niin, että ne oikeasti toimii. Koska sekään nyt ei tunnu aina olevan kovin simppeliä touhua. Niin, siis niin, ei. Jakolla on nyt itse kriittinen päivä. Joo. Ja niin kuin silleen, niin kuin, mikä niin kuin. Siis mä en osaa puhua suomea tänne. Mulla on mennyt aivot jollekin, varmaan espanjan kielellä.